Opettajana oleminen voi olla yksi stressaavimmista ammateista, kun otetaan huomioon kurittomat opiskelijat, alhaiset palkat ja loputon kunnioituksen puute. Jos opettaja on jo valmiiksi hieman herkkä, niin valtava stressi voi johtaa tuhoisaan lopputulokseen. Tässä 5 opettajaa, jotka menettivät kokonaan järkensä. 56-vuotias Ron Tweet opetti toista luokkaa Patterson Public Schoolissa New Jerseyssä. Kävi ilmi, että herra Tweet oli käyttänyt luokkahuonetta WC-tilojen korvikkeena useaan otteeseen. Koulun virkailijat saivat tietää, että Tweetilla oli tapana virtsata muovipulloihin lasten edessä, jonka jälkeen hän käski lapsia viemään pullot poikien WC:seen ja hävittämään ne. Sen jälkeen, kun Tweet oli jätetty hallintovapaalle, häntä syytettiin sopimattomien syyttelevien sähköpostien lähettämisestä vanhemmille. Lopulta Tweet erotettiin virasta. Tweet kiisti suurimman osan syytöksistä ja myönsi vain kerran virtsaamisensa roskakoriin. Yeongeupin sisäoppilaitoksessa Soulissa Etelä-Koreassa 44-vuotias opettaja herra Yu päätti antaa oppilailleen arvokkaan elämänopetuksen. Junin opiskelijat kiduttivat jatkuvasti useita hamstereita kuoliaksi ja Jun oli kyllästynyt katsomaan loputonta pahoinpitelyä. 11. toukokuuta vuonna 2015 herra Yu vei yhden hamstereista luokan eteen ja puri eläimen kuoliaksi ennen kuin söi sen koko luokan edessä. Kauhistuneet lapset kertoivat vanhemmilleen herra Jun iltapäivän ruuasta ja vanhemmat tekivät valituksen poliisille. Ju vietiin poliisiasemalle, missä hän tunnusti ja selitti viranomaisille, kuinka hän halusi vain antaa opetuksen opiskelijoille. Herra Ju uskoi, että hamsterin syöminen lasten edessä opettaisi heitä olemaan enää kiusaamatta hamstereita. Ju vapautettiin myöhemmin poliisin ja koulun virkamiesten toimesta ja hän selvisi tilanteesta ainoastaan varoituksella. Vuonna 2014 poliisi huomasi lava-auton pysähtyvän Alexander de Gaullen ala-asteen sisäänkäynnille. Epäilyttävän näköinen kuljettaja poistui ajoneuvosta ja juoksi koulurakennuksen sisään. Kuljettaja, 33-vuotias Brian T. Gosler, otettiin välittömästi kiinni ja kuulusteltiin. Kävi ilmi, että Gosnell oli koulun opettaja ja poliisi kiinnitti erityistä huomiota Gosnellin käsivarren jälkiin, hänen vertavuotaviin silmiin ja korkeaan energiatasonsa. Epäilyttävältä vaikuttava Gosnell tunnusti polttaneensa marihuanaa ja snortanneensa kokainia aiemmin päivällä koulun vessassa. Gosnell väitti, että hän tarvitsi koulupäivään lisää energiaa. Lisäksi Gosnell kertoi, että hänen toinen ruiskeena käyttämänsä huume, Suboxone, auttoi häntä vieroittumaan heroiiniriippuvuudestaan. Myöhemmin tätä ala-asteen opettajaa vastaan nostettiin rikossyytteet huumeiden käyttämisestä koulualueella ja hän sai lähtöpassit opettajan pestistä. Joulukuussa 1991 lukion opettaja 44-vuotias Gary D. Kosovski toimitti karkkia täynnä olevia kanistereita työpaikkansa muille opettajille ja henkilökunnalle. Epäilykset kuitenkin heräsivät, kun 3 hänen työtovereistaan sairastui vakavasti seuraavana päivänä. Poliisi otti tapauksen tutkittavakseen ja karamellianalyysin jälkeen he totesivat, että Kosovski oli myrkyttänyt karkit elohopeakloridilla. Kukaan makeisten syöjistä ei onneksi kuollut, vaikka jo pieni määrä elohopeakloridia voi osoittautua erittäin kohtalokkaaksi. Kosovski pidätettiin pahoinpitelystä syytettynä. Lopulta Kosovski tuomittiin ja lähetettiin vankilaan sen jälkeen, kun hän tunnusti syyllisyytensä. Kosovskin motiveita ei koskaan saatu selville. Kosovskin rikokset tuskin loppuivat tähän, sillä 22 vuotta myöhemmin, vuonna 2013, Kosovskin vaimo, 45-vuotias Krista M. Kosovski, lainausmerkeissä katosi. Hänen miehensä Gary D. Kosovski itse totesi, ettei hän asiasta tiennyt yhtään mitään. 6. marraskuuta vuonna 2014 biologian opettaja Idaho High Schoolissa vei erään oppitunnin demonstraation hieman liian pitkälle. Tänä päivänä tämä kyseinen opettaja, jonka henkilöllisyys ei ole tiedossa, halusi näyttää oppilailleen, mistä heidän ruokansa tulee. Opettaja, joka on myös maanviljelijä, esitteli oppilailleen elävän kanin. Hetkeä myöhemmin hän katkaisi kanin kaulan ja lopetti eläimen. Se oli kuitenkin vasta tämän kaiken hulluuden alkua.
Opettaja nimittäin nylki kuolleen pupun ja pilkkoi sen koko luokan edessä. Opettaja oli sen verran armollinen, että ne oppilaat, jotka eivät halunneet nähdä tätä teurastamista, saivat mahdollisuuden poistua luokasta. Se ei kuitenkaan estänyt monien oppilaiden vanhempia valittamasta opettajan epätavallisesta opettamistyylistä. Opettaja selvisi kuitenkin kuin koira veräjästä potkuista, kun hän vakuutti, että tämä oppituntidemonstraatio jää vain yhteen kertaan. Tämmöiset tarinat tällä kertaa, ja pistähän kommenttia, että mistä sä haluaisit nähdä seuraavan faktavideon.